dice, but play nice. She is the queen of the board and her rule is wise. No hei, minä olen Mai. Ja tämä kaveri tässä on Harmonies. Sen on suunnitellut ilmeisesti ranskalaista alkuperää oleva Johan Benvenuto. Ja Libelud-julkaisijana on monille ehkä tuttu Dixit-pelistä. Katsotaanpa, mitä tämä paketti pitää sinällänsä. Paketista löytyy ohuehko sääntökirja ja kuten nykyisin tyypillistä, myös QR-koodi suoraan säännöt selittävään videoon. Sitten täällä on pelaajalautoja. Kaksipuoleisia on vesipuoli ja on maapuoli. Pussillinen maastolaatteja, pistevihko ja apukortteja, kaksipuoleisia. Laatikosta on mukava havaita, että siellä on tällainen läppä, jonka taakse kortit voivat laittaa talteen, jolloin kuljetettaessa ne eivät höyski pitkin poikin laatikkoa. Se, mistä tätä peliä on paljon kritisoitu, on korttien laatu. Eli jokainen, joka on saanut arvostelukappaleen, niin kuin minäkin, on valittanut, että ne ovat vähän käyriä. Pelaamista ne eivät kuitenkaan haittaa. Ja sitten on pussillinen muovikuutioita kahdessa eri värissä, oranssissa ja valkoisessa. Ne ovat eläimiä. Pelin säännöt ovat varsin selkeät ja yksinkertaiset. Niiden lukemiseen minulta meni 13 minuuttia. Ja jos ajatellaan pelin arvioitua kestoa, joka on 30 minuuttia, niin 13 minuuttia jättäisi ensimmäiselle pelille 17 minuuttia, mikä ei kyllä käytännössä onnistu. Ensimmäisen pelin on syytä varata se suunnilleen tunti. No, miten tämä peli sitten oikeastaan toimii? Tässä on minun oikea käteni ja tässä on minun vasen käteni. Oikea käsi on päättänyt haastaa vasemman käden Harmonies-peliin. Ja täytyy sanoa, että vasen käsi on Harmonies-pelin hallitseva mestari, joten tässä on ehkä pientä revanssihenkeä. Koska molemmat kädet ovat eksperttejä pelaajia, me voimme huoletta valita kummallekin saaripuolen, joka muuttaa pelissä olevaa jokipisteytystä. Pelin säännöt suosittelevat, että aloitetaan pelaaminen tällä maapuolella. Mutta kuten sanottu, molemmat kädet ovat tätä peliä jo vähän aikaa hinkanneet, niin valitaan nyt sitten tämä eksperttipuoli. Loput laudat voidaan panna laatikkoon. Toinen valinnainen asia, mikä pelissä on henkikortit. Jälleen kerran suositellaan, että peruspelissä tai aloittelijoiden pelissä henkikortteja ei käytetä, mutta kuten sanottua, molemmat kädet ovat pelanneet tätä peliä aikaisemminkin, joten arvotaan kummallekin 2 korttia. Pelissä on myös valittavissa aina kulloinkin pelaajamäärästä riippumatta 5 eläinkorttia. Sorsia, sisiliskoja, rauskuja, krokotiileja ja flamingoja. Tulipas vetinen valikoima, eli kaikki nämä ovat vesieläimiä liskoja lukuun ottamatta, jotka asuvat kylissä. Pelissä
rakennetaan maisemaa, englanniksi landscape, ja pelin aloitussääntö on, että kuka on viimeiseksi nähnyt mahtavimman maiseman, saa aloittaa. No nyt, koska minun käteni molemmat ovat nähneet samat maisemat, niin annamme laudan ratkaista ja nuoli osoittaa tällä kertaa tuonne oikean käden laudalle, eli oikeasta kädestä tulee aloituspelo. Pelissä siis rakennetaan tässä tapauksessa niin omalle saarelle maisemaa, ja se maisema koostuu erilaisista maastotyypeistä, joita nämä puiset tokenit edustavat. Aina vuorollaan pelaajalla on valittavissa 3 tai 5 3 tokenin pinoa. Ja vuoron pakollisiin asioihin kuuluu aina ottaakin näistä token-pinoista 1 ja asettaa kaikki tokenit kartalla. Vuoron vapaaehtoisiin asioihin kuuluu ottaa 1 näistä korteista, mikäli näitä rakennuspaikkoja korteille on vapaana. Laudan alareunassa on tällaisia tason kuvia, jotka kertovat, että jokaisella pelaajalla on pelin alussa 4 rakennuspaikkaa, joista tosin valittu Spirit Animal vie heti 1. Ja miten tätä maisemaa sitten kannattaa rakentaa? Kummallakin pelaajalla on käytössään lunttikortti, joka kertoo, miten pelin pisteytys toimii. Ja lunttikortissa on 2 eri puolta. Ruskea puoli normaali maisemapuolelle ja sininen puoli saaripuolelle. Pisteytyskortista näemme, miten rakentamasi maisemat pisteyttävät pelin lopussa. Mikäli sinulla on yksittäinen puun runko, eli tuollainen ruskea laatta, se ei tuota sinulle mitään pisteitä. Mutta jos sinä olet laittanut vihreän, tässä nyt ei ole näkyvissä yhtään vihreää, puun latvaa, niin se yksistänsä on 1 pisteen arvoinen. Jos sen alla on 1 runkopala, se on 3 pisteen arvoinen, ja jos sillä on allaan 2 runkopalaa, se on 7 pisteen arvoinen. Korkeampia puita ei ole mahdollista rakentaa. Vuorijonot toimivat vähän samalla tavalla kuin puut, sillä erotuksella, että täällä on tällainen rikkinäisen linkin merkki tuolla ensimmäisessä kohdassa. Se tarkoittaa sitä, että yksittäinen vuori ei vielä muodosta vuorijonoa ja se ei pisteytä mitään. Jos vuori on siis vähintään 2 vierekkäin, niistä tulee vuorijono ja se pisteytyy pelin lopussa. Sillä kuinka monta vuorta vuorijonossa on, ei ole mitään merkitystä. Ainoastaan vuorten korkeus ratkaisee, miten ne pisteytetään. Pellot, eli nämä keltaiset, toimivat vähän samalla tavalla kuin vuoret. Kun sinulla on 2 keltaista peltolaittaa vierekkäin, se on 5 pistettä. Jos sinulla on 3 vierekkäistä peltolaittaa, se on edelleen 5 pistettä. Ja niin poispäin. Jokainen peltorykelmä, joka siis koostuu vähintään 2 keltaista pellosta, on 5 pisteen arvoinen. Pelin vaikein pisteytettävä asia ovat kylät. Kylä on aina 2 laatan korkuinen, jossa päällimmäisenä on tämä punainen kylälaatta, ja sen alla voi olla joko ruskea tai harmaa tai punainen laatta, jolloin siitä tulee 2 korkuinen. Se ei yksinänsä vielä riitä, vaan kylän ympäriltä pitää löytyä vähintään 3 erilaista maastotyyppiä, jotka näkyvät tässä väriympäristössä. Mikäli tämä ehto toteutuu, sitten kylä pisteyttää 5 pistettä pelin lopussa. Saari eli vesipisteytys riippuu siis siitä, että kummalta puolelta tätä karttaa käytetään. Jos käytetään tätä maisemapohjapuolta, niin jokainen yksittäinen saari pisteyttää 5 pistettä. Eli jos minä halkaisisin tämän saaren tästä tekemällä joen, minulla olisi 2 saarta, jolloin minulla olisi 10 pistettä. Jos minä vielä halkaisisin sen joella tuosta, sitten minulla olisi 3 saarta ja se pisteyttäisi 15 pistettä. No, tämä on peruspisteytys, joka kertoo, miten maisemaa kannattaa rakentaa. Mutta enemmän pisteitä yleensä saa asuttamalla eläimiä maisemaan. Ja miten eläimiä sitten asutetaan? Jokaisessa
eläinkortissa on eläimiä mukana. Eli jos minä ottaisin tämän sorsan, niin sorsassa tulee 4 eläintä mukana. Kun minä saan kartalleni tai maisemaani tällaisen kombinaation, jossa on kylä ja vesi, minä voin ottaa yhden sorsakuution täältä kortiltani ja laittaa sen tänne veden päälle, jolloin pelin lopussa sorsat pisteyttäisivät minulle 2 pistettä, koska 3 sorsaa on vielä laittamatta karttaan. Jos saisin kaikki sorsat karttaan, olisi tämä kortti 13 pisteen arvoinen. Ja paitsi että saisin kaikki sorsat pois tältä kortilta, niin kortti siirtyisi tältä rakenteella olevien eläinmaisemien pinosta loppupisteytyspinoon, jolloin se vapauttaisi minulle paikan. Pelin kierroksessa oli siis 2 pakollista asiaa. Ottaa pino ja asettaa se laillisesti kartalle. Ja 2 vapaaehtoista toimintaa. Ottaa kortti tai asettaa kortilta eläimiä maisemaan. Ja asiat voi tehdä vuoronsa aikana mielivaltaisessa järjestyksessä. Voit ottaa ensin kortin, asettaa eläimiä ja sitten ottaa pinon ja asettaa maisemaan. Tai voit kesken pinon asettamista asettaa eläimen kortilta. Tämä on merkityksellistä sellaisessa tilanteessa, missä haluatkin muuttaa maisematyyppiä. Sanotaan, että sinulla olisi tämä rausku. Ja sinulla olisi kartalla rauskun edeltävä vuoristo, mutta katsomalla tätä pisteytyskorttia näet, että nämä yksittäiset ovat vain 1 pisteen arvoisia. Ja pino, josta sinä otit, niin sisälsikin ylimääräisen vuoren. Asettamalla vuoren tämän tälle päälle, tämä ei enää ole rauskulle sallittu ympäristö, mutta koska rausku oli jo muuttanut sinne, se ei muuta sieltä pois. Eli voit rikkoa rauskun elinympäristön myöhemmin vuorollasi tai tulevilla vuoroilla ilman, että rausku poistuisi tuolta. Eläimen päälle ei tietenkään voi rakentaa. Eikä eläimiä saa pois kartalta. Ja peli päättyy, kun jompikumpi pelaajista saa karttansa niin täyteen, että siellä on enää 2 vapaata ruutua tai pussista loppuvat tokenit. 2 pelissä tokenitten loppuminen pussista on todella harvinaista. 4 pelissä se on varsin mahdollista. 4 pelissä myös eläinkuutiot voivat loppua kesken. Eläinkuutiot ovat kuitenkin rajoittamattomia, joten täytyy sitten keksiä jotakin korvaavia ratkaisuja eläinkuutioiden tilalle. Eli me arvoimme oikean käden aloittajaksi ja oikean käsin ensimmäinen pelivuoro alkaa sillä, että hän päättää kumman Spirit Animal-kortin hän näistä ottaa. Yksi hyvä valintakriteeri on, että kumpi on mielestäsi nätimpi. Toinen hyvä valintakriteeri on katsoa, kumpi antaa enemmän pisteitä tai kumpi saattaisi olla helpompi ja nopeampi toteuttaa omalla laudallesi. Jos nyt katsoo tätä perhosta, joka minusta on ja oikeasta kädestä, on ehkä vähän nätimpi eläin, mutta sitten toisaalta kissa on aina kissa, joten tämä on vähän vaikea valinta. Mutta tuolla ei nyt näy metsää, eikä näy kuin yksi kylänrakennusjuttu. Ja täällä näyttäisi, että on olemassa vettä ja kyliä, joten ehkä tämä perhonen voisi olla näillä parempi vaihtoehto. Perhonen myös antaa jokaista yksittäisestä tai useammasta pellosta 5 pistettä. Eli perhonen valmistuessa antaisi näistä yksittäisistä pelloista jo 5 pistettä kummastakin. Tavallisesti ne eivät pesteytä yksinänsä yhtään mitään, vaan vaativat sen toisen pellon seurauksensa. Mutta tuossa siis jo saisi 5 pistettä niistä pelloista. Perhonen näyttää houkuttelemalta, joten oikea käsi valitsee henkieläimeksensä perhosen. Ja koska se on Spirit Animal, se merkitään valkoisella
Nyt ajatellen spirit-eläintänsä ja kartalla olevia eläinkortteja, oikea käsi päättää, että hän haluaa ottaa rauskukortin. No, hän saa 3 rauskua. Ja sitten hän haluaa tämän pinon, jossa on jo 2 vuorta valmiina. Pannaan ne nyt vaikka tähän keskelle ja tähdätään siihen, että katkaistaan tämä saari tästä kohtaa, jolloin tulisi heti paljon pisteitä. Ja nyt meillä on suoraan jo rauskun vaatima ympäristö, joten me saamme ensimmäisen rauskun tänne veteen. Ja meillä on myös hyvä alku tuolle. Tosin se, ei hyvä alku sinänsä, koska meidän pitäisi saada 2 peräkkäistä vettä ja niiden väliin viljat. Ja se ei nyt ihan tähän kyllä onnistu. Mutta rauskuja nyt kuitenkin saatiin. Pelaajan vuoron lopuksi korttirivi täydennetään. Jaha, tuli korppeja. Ja pussista otetaan 3 uutta tokenia. Vasemmalla kädellä on haikara ja vasemmalla kädellä on vuohipukki. Haikara pisteyttää 2 vierekkäisestä kylästä lisä 5 pistettä, joka kuulostaa aika vaikealta tavoitteelta. Haikara myös haluaa tosin sellaisen ympäristön jo valmiiksi, joka antaisi 5 lisäpistettä. Toinen vaihtoehto olisi vuohipukki, joka pisteyttää korkeista vuorista 4 lisäpistettä ja matalista vuorista 4 lisäpistettä. Eli tämä on se periaatteessa valmistuttuaan jo 8 lisäpisteen arvoinen kortti. Täällä ei nyt näy yhtään harmaata maastotyyppiä, punaista sen sijaan kyllä näkyy, eli vasen käsi päättää nyt valita harmaan vuohipukin tällä perusteella. Ja vuohipukkiin tulee samalla tavalla spirit animaali. Ajatellen vuohipukin valmistamista ja katsottua täällä olevia asioita, hän toteaa, että ehkä nuo sorsat voisivat olla hänelle mahdollinen rakennusprojekti. Ja sitten hän päättää ottaa tämän 2 vuoren sisältämän pinon ja laittaa kylän pohjan tuonne. Tässä pelissä on aika vähän interaktiota ensimmäisillä peleillä. Voi tietysti yrittää poimia sellaisia kortteja, mitkä olisi vastustajalle hyödyllisiä, tai poimia sellaisia pinoja, jotka ovat itselle hyödyllisiä, mutta haittaavat vastustajaa. Suosittelen kyllä, että ensimmäisessä peleissä keskittyy vain ja ainoastaan niiden omien korttien eläinmaisemien rakentamiseen, sillä vaikka tämä peli vaikuttaa hyvin yksinkertaiselta, niin poikkeuksetta kaikkien ihmisten kanssa, joita on tähän mennessä pelannut, niin 3. kierroksella tulee: voi rähmä, miksi minä laitoin nämä tällä tavalla, tein virheen. Eli nyt on 1 tyhjä ruutu oikean käden laudassa, jolloin peli on päättymässä. Ja tämä on vasemman käden viimeinen vuoro. Sitten vaan lasketaan pisteitä. Oikea käsi ja vasen käsi. Oikealla kädellä on 1 ainoa 3-korkunen puu, ja se 3-korkunen puu
antaa 7 pistettä. Vasemmalla kädellä on 3 ykkösen korkusta, siitä tulee 3 pistettä ja 1 kakkosen korkunen, joka antaa 3 pistettä, eli 6 pistettä puista. Vuoresta oikealla kädellä on 2 kakkosen kokosta, se on 3 plus 3 plus 1 kokonen, niin se on 7 pistettä. Tää on yksin, se ei anna mitään, ja tuo yksin, se ei anna mitään, eli se saa 7 pistettä vuoresta. Täällä on 2 rinnakkaista 3 korkusta, eli se on 14 pistettä, jonka perässä on 1 tommoinen, niin se on 15 pistettä. Peltoja oikealla kädellä on 1, siitä tulee 5 pistettä. Vasemmalla kädellä on 1, 2, no, 10 pistettä. Oikealla kädellä on, tällä kylällä on vesi, puu ja kivi, se on 5 pistettä. Tällä kylällä on puu, kylä ja vesi, se on 5 pistettä. Tällä kylällä on puu, kylä ja vesi, se on 5 pistettä. Tällä kylällä on vuori, metsä, kylä, vesi ja vilja, sekin on 5 pistettä. Eli 4 kertaa 5 on 20 pistettä kylistä. Täällä on 1, 2, 3 saarta, se on 15 pistettä saarista. Täällä oli kyliä, tällä on 3 maastotyyppiä, tällä on 3 maastotyyppiä ja tällä on 3 maastotyyppiä, niin kyliä oli 15 pistettä ja saaria on se 2 eli 10 pistettä. 14, 19, 39, 44, 54 pistettä oikealla peruspisteitä. Vasemmalla on 30, 40, 56 peruspistettä. Sitten oikean vihreät eläinkortit. Ei yhtään. Ja vasemmalla kädellä on tämä koalat, josta on saatu 1 karttaa, niin se on 3 pistettä vihreistä eläinkorteista. Sitten harmaat eläinkortit. Oikealla kädellä on mangustit, jotka on valmiit, se on 14 pistettä. Ja keltaiset kortit. Täällä on 1, mutta siellä on molemmat laamat edelleen kartassa, se toimii. Ja täällä on leppäkäytöt, joista viimeinen on laittamatta, eli 12 pistettä vasemmalle kädelle keltaisesta korteista. Sitten punaiset kortit. Kaikki oravat ovat kartassa, eli 15 pistettä. Ja kaikki sisäliskot ovat kartassa, eli 16 pistettä. Sitten siniset kortit. Flamingosta 4, rauskuusta 16 lisää, eli 20, eli 20 pistettä oikealla kädellä. Sitten me ollaan unohdettu harmaa kortti täältä oikealta kädeltä, joka on ollut 11 pistettä. Lisätään se tuon. Ja sinisestä vasen käsi saa 8 pistettä. Ja sitten spirit animalit, eli jokainen yksittäinen pelto tai pellon alku on 5 pistettä. 1, 2, 3, 15 lisäpistettä oikealle kädelle. Ja täältä jokainen kakkosen kokoinen on 4 tai kolmosen kokoinen on 4, eli 2 nelosen kokosta se on 8 lisäpistettä vasemmalla kädellä.
Ja nyt sitten oikea käsi on saanut 29, 49, 59, 64, 65, 75, 85, 90 pistettä korteista. Eli oikea käsi pääsi 144 pisteeseen. Ja vasen käsi on saanut 15, 23, 31 pistettä korteista ja pääsee 87 pisteeseen. Ja jälleen kerran nähtiin, että tekemällä mahdollisimman paljon eläinkortteja valmiiksi saa paljon pisteitä, eli oikea käsi keräsi 90 pistettä, kun taas vasen käsi joutui tyytymään 31 pisteeseen kortteista. Sellainen peli. Tämä on toukokuun, toukokuun ja kesäkuun eniten pelaamani peli. Tätä on pelattu useassa eri tilaisuudessa. Tämä on sopinut hyvin erilaisille pelaajamäärille, hyvin eritasoisille pelaajille ja toistaiseksi ei ole vielä löytänyt yhtä ainutta pelaajaa, joka ei olisi tästä tykännyt. Tämä on helppo kuljettaa laatikon takia. Nämä säännöt on hyvin helppo selittää. Tämä ei kestä kauaa. No, sen saa kestämään kauan, jos on sellaisia ihmisiä, jotka tosiaan laskee, että miten ne voi lyödä kavereitansa ja todella miettii näiden asioiden hahmottamista. Eli tässä voi saavuttaa analyysiparalyysin, mutta niin voi monessa muussakin pelissä ja se on enemmän pelaajan tai pelaajatyypin ominaisuus kuin itse pelin ominaisuus. Ja tässä on sopivasti interaktiota ja sitten kun tätä on pelannut riittävästi, niin tässä on myös helppo kun heittää juttuja, joka on viihdyttävää. Oi, miten sypöjä eläimiä tai niin poispäin. Tämä on peli, joka päättyy omalle ostoslistalleni. Tällä hetkellä sitä ei suomalaisista pelikaupoista vielä saa. Se on lähes kaikkialla ennakkotilattavissa. Ja tämä tosiaan on Asmodee Nordicsin lahjoittama, lautapeliseuralla lahjoittama arviointikopio ja päätyy nyt Robeconissa lautapelikirjastoon, niistä voi siellä käydä lainaamassa ja kokeilemassa. Suosittelen. So throw the cards, roll the dice, but play nice. She is the queen of the board and her rule is wise.